Oikein hyvää huomenta kaikille tasapuolisesti. Useimmat teistä on mulle tuttuja ja mäkin varmaan tuttu teille useimmille. Jukka Hiltunen on nimi ja systeemitekniikan lehtori, systeemitekniikan yksiköstä, teknisestä tiedekunnasta. Ja esityksen aihe näkyy tuossa automaatio koulutusyhteistyö Oulussa. Ihan tuohon alkuun, niin vähän, että mikä tässä nyt on ollut niin motiivina ja ideana, että on lähdetty tällaista yhteistyötä rakentamaan ja miettimään. Ja kyllähän se, tässä on kaksi hanketta nyt takana, mutta oikeastaan tämä ajatus lähti liikkeelle jo hyvin paljon aikaisemmin. Tuolla vuonna 2014 taisi ottaa ensimmäisiä yhteyksiä. Silloin meillä oli mietittiin, että ketä kaikki automaation kouluttajia Oulussa on. Ja todettiin, että automaatiotahan koulutetaan täällä yliopiston lisäksi niin ammattikorkeakoulussa, eri tutkinto-ohjelmissa, ammatillisessa oppilaitoksessa, aikuiskoulutuskeskuksessa ja Pohtolla. Ja siinä ensimmäisessä vaiheessa kutsuin koolle porukkaa näistä kaikista. Ja se yhteinen huoli oli oikeastaan se, että automaatio kuitenkin niin pohjautuu teknologiaan, joka muuttuu aika nopeasti. Ja järjestelmät kehittyy aika nopeasti ja oli vähän sellainen huoli, että mitenkäs tämä meidän laitekanta. Aika vähäinen laitekanta vanhenee käsiin ja mistä uutta. Rahoitus oli aika tiukkaa niinä aikoina varsinkin. Yliopiston talouskin oli todella tiukilla. Perusrahoitus oli aika lailla pudonnut juuri niinä vuosina ja samanlaisia huolia oli näillä kumppaneillakin, että ei se rahoitus nyt niin hyvällä tolalla ollut kellään. Niinpä sitä sitten mietittiin, että pyrittäisiin tuommoiseen parempaan resurssitehokkuuteen, että hankittaisiin yhteiskäyttöistä infrastruktuuria. Ja niin kuin nykyisin on tapana, niin mitä et saa, jos et hanki ensin siihen rahoitusta. Eli ruvettiin miettimään näitä projekteja. Lähdettiin ajanmukaista digitalisaation hengessä tätä infrastruktuuria. Sitten toinen asia, joka oikeastaan oltiin siinä aika lailla ajasta edellä, eli työelämälähtöisyys. Eli nythän esimerkiksi yliopistojen rahoitusmallissa tulevassa uudessa, ja varmasti sen jälkeen vielä tulee uusia ja uusia, niin siellä näyttää tämä työelämälähtöisyys painottuvan muun muassa sillä tavalla, että sinne tulee rahoitusmalliin tämä työllistyminen, ja vielä näin, että se on laadullinen työllistyminen, eli pitäisi työllistyä sille alalle, jossa sitä asiantuntijuutta on opiskeluaikana kartutettu. Se taas tarkoittaa sitä, että pitäisi olla sellaisia valmiuksia, joilla voi siirtyä työelämään helposti, nopeasti. Me lähdettiin sitten siitä, että puhutaan tuommoista autenttisesta toimintaympäristöstä. Mietitään, että minkälaisiin vesiin meidän porukat pannaan uimaan sen jälkeen, kun ne saa tutkinnon, ja mitä he joutuvat tekemään, ja missä määrin se vastaa sitä, mitä me täällä koulutamme. Eli tällaisista lähtökohdista tämä homma lähti liikkeelle. Ja näissä kaikkiin näihin asioihin oikeastaan pyrittiin hakemaan semmoista yhteistä ratkaisua. Lähdettiin hankkeista tätä hommaa yhteistyössä. Ja aluksi tehtiin yksi iso hakemus, joka tuli bumerangina ja sanoi, että pistäkää se puoleksi. Että ihan niin kuin tuo ESR-lyhenne tarkoittaa, niin tuolla rahalla ei saa rakentaa. Ja sitten tuo EAKR-hanke, niin sehän taas tarkoittaa, että koulutukseen ei anneta rahaa. Koittakaa nyt yhdistellä näistä joku sopiva paletti. Mehän sitten jaettiin tämä hanke puoleksi. Eli meillä on nämä koulutusasiat toisessa hankkeessa, ja se on ESR-rahoitettu. Ja siinä yliopisto on päätoteuttajana, ja mä oon projektipäällikkönä. Ja sitten on digiauto, digitalisaatio- ja automaatio-oppimisympäristön toteutuksessa EAKR-hanke, ja siinä päätoteuttaja OAMK on osatoteuttajana siinä mukana, ja siinä Markku Korhonen sitten on ammattikorkeakoululla projektipäällikkö. Ja aika lailla sama porukkahan tässä on, meitä on aktiivista porukkaa, semmoinen 10-15 henkeä, jotka tässä nyt on tähän asti toiminut, ja jotta me kaikki lupaukset piettäisiin, niin meillä pitäisi olla ensi vuoden lopussa varmaan semmoinen mieluummin 50 henkeä, jotka tätä asiaa on tavalla tai toisella niin kuin purkanut ja pyörittänyt ja oppinut ja omaksunut tästä jotakin. Sitten mukana on osatoteuttajana tosiaan kaikissa myös tämä ammatillinen oppilaitos, Oulun seudun ammattiopisto. Ja suluissa lukee, että OA,
OKK, eli Oulun aikuiskoulutuskeskus, se on suluissa sen takia, että se on nyt nykyisin osa tuota osaota, eli nämä integroitu tässä hankkeiden aikana. Ja sitten sen jälkeen on tapahtunut tämäkin meidän yliopiston tekemä kauppa, kun hankittiin osakeenemmistö ammattikorkeakoulusta, ja itse asiassa tämmöistä integraatiota on tapahtunut näiden hankkeiden aikana, mutta idea oli tosiaan se, että uusitaan tämä infra tuossa digiautohankkeessa, otetaan se teknisesti käyttöön EAKR-rahoilla ja myös yritysten rahoilla, siinä on yritysrahoitusta ja omaa rahoitusosuuksia totta kai, ja sitten lähdetään rakentamaan tätä uutta yhteistä toimintakulttuuria opetuksen puolella niin ESR-rahoituksena. Ja ihan aluksi tuosta digiautohankkeesta jotain vähän tarkemmin. Eli siinä on niin kuin näissä EAKR-hankkeissa nykyisin on, niin siinä on investointiosio, eli semmoinen reilu 500 000 on rahoitusta saatu siihen investointeihin. Sitten kehitysosio, 200 000 on siinä vähän reilu, on palkkoihin tarkoitettua rahoitusta. Ja tarkoitus on luoda semmoinen yhteiskäyttöinen infrastruktuuri, joka nyt lähtee tästä opetuskäytöstä, mutta heti me huomataan, että tokihan sillä on aivan relevantti käyttö myös tutkimuksessa ja tuotekehityksessä, riippuen sitten niistä hankkeista, mitä meillä kulloinkin on menossa, mutta aivan varmasti ainakin osia niistä voidaan käyttää myös näissä tarkoituksissa. Ja omistamisen politiikka, yhteiskäytön politiikka, pelisäännöt, muut, niin se on aika mutkikasta. Todettiin, että kaikkein yksinkertaisesta on se, että kukin yksikkö hankkii tietyt laitteet ja osiot, jotka yhdessä sovitaan, ja sitten niitä yhteiskäytetään. Eli tämmöisiä yhteisomisteisuutta meillä ei ole, vaan meillä on pelkästään yhteiskäyttöisyyttä, ja sitten aina organisaatioilla kullakin on omistus tiettyihin laitteisiin. Ja tässä nyt kuitenkin toimitaan tällä hetkellä itse asiassa kahdella kampuksella ja jatkossakin kahdella kampuksella, eli ammattikorkeakoulu kun siirtyy tänne, niin osa tästä nyt infrastruktuurista, joka on Kotkantiellä, niin siirtyy tänne, mutta siellä tämä aikuiskoulutuksen toimet ja ammatillisen oppilaitoksen toimet jäävät sinne Kotkantielle ja näin ole osa infrastruktuurista myös sinne. Ja meillä on lähtökohtana ollut se, että mahdollisimman paljon pyritään siihen, että nämä ympäristöt, järjestelmät, laitteet, toki turvallisuudesta tinkimättä, niin olisi etäkäyttöisiä. Ihan kaikkia asioita ei voi tehdä etänä, mutta aika paljon voi. Ja sitten vielä on tämmöistä siirrettävyyttäkin. Meillä on ihan tuommoisesta pöydälle nostettavista järjestelmistä sitten tuommoiseen 4 000 merikonttiin, joka siis siirrettävä on sekin, mutta vaatii vähän erilaiset voimat siirtämiseen. Mutta että kaikkea on, pystytään käyttämään, siirtämään ja pyörittää myös etänä. Ja sehän tietysti muistuttaa myös tätä autenttista toimintaympäristöä. Jos me ajatellaan tämän päivän automaatiotoimitusprojektia, niin eihän siellä kohdemaassa, mihin se automaatio toimitetaan, niin kovin kauan olla, vaan lähes kaikki tehdään niin hyvin kuin mahdollista. Etätoimintoina ja testataan ja valmistellaan, ja sitten kun ollaan kohtuullisen varmoja, niin sitten lähtee romppeet ja ihmiset, jotka ottaa ne käyttöön. Ja vähän tämän tyyppistä se tässäkin niin tarkoitus olisi tämä opiskelijoiden toiminnan olla. Me ollaan jaettu tämän hankkeen päävastuualueet sillä lailla, että ammattiopisto vastaa kiinteistöautomaation kokonaisuudesta, tuotantoautomaatiosta, eli käytännössä ne on logiikoita, robotiikasta, eli meillä on muutama uusi robotti, ja sitten ammattikorkeakoululla on prosessiautomaation kokonaisuus, eli uusi versio Valmetin järjestelmästä muun muassa, ja sitten meillä yliopistolla on tämmöinen integroiva tietojärjestelmä. Käytännössä se on ALMA-järjestelmä, jota me käytämme toiminnanohjauksen ja resurssien hallintaan. Tämäkin on sellainen juttu, että kun meillä on kaikki mahdolliset järjestelmät jokaisella aivan erilaiset, mitä me täällä käytämme perustoiminnoissamme, niin meillä täytyy olla joku yhteinen järjestelmä, jossa me kaikki voimme toimia. Ja se on hankittu tässä projektissa ja se nyt on sitten meidän omaisuutta. Ja sekin tietenkin sellainen, jota automaatioammattilaiset käyttävät teollisuudessa. Ja puhutaan Oulusta, niin kyllähän se ALMA silloin iso tekijä on, ja sinne on hommattu sellainen järjestelmä, ja sitä nyt ollaan käyttöön ottamassa. Eduauto-hankkeesta vähän tarkemmin, niin tosiaankin meillä opetetaan hyvin paljon automaatiossa säätöteoriaa, hyvin paljon tämmöisiä laskennallisia taitoja on tarkoitus saavuttaa, ja saavutetaankin, ja sitten toisaalta itse se automaatiotekniikka teknologiana, työkalut, toimintaympäristöt, niin ne helposti jää vähän vähemmäksi. Ja ajatus nyt on, että
työelämässä kuitenkin ne tulee vastaan ja ne tulee vähän sillä tavalla, että tuskin siihen kovin systemaattista koulutusta siellä saadaan, vaan ihmiset heitetään projekteihin ja työntekijänsä neuvoo ja neuvokoot siellä toisiaan. Ja näillä resursseilla meidän pitää pikkasen lähteä siitä, että tässäkin täytyy toimia hiukan samaan suuntaan. Eli opiskelijat lähtevät yhdessä selvittämään tietyn tavoitteen mukaisesti niitä asioita. Ja meillä on tämmöisiä projektimaisia työskentelytapoja, joissa on erilaisia työtehtäviä. Riippuen minkä oppilaitoksen opiskelijoita ovat, niin aina siellä on niin kuin sekä ryhmiä ja erilaisia työrooleja sitten. Okei, ja tämmöiset infrastruktuurit, niin jos meillä ei tätä ESR-hanketta olisi, niin mä olisin aika varma, että niiden käyttö jäisi aika vähälle, eli ei saavutettaisi tavoitteita. Että oli todella hieno juttu, että me saatiin tähän rinnalle myös tämä ESR-hanke, joka pakottaa meidät siihen aitoon uuteen toimintakulttuuriin ja uuteen yhteistyöhön. No niin, meillä siis pilotoidaan kursseja. Mulla on itselläkin tällä hetkellä pilottikurssi yksi menossa, jos meidän opiskelijoita on 8, ja sitten siinä on ammattikorkeakouluopiskelijaa ja muutama aikuiskoulutuskeskuksen asentaja ja yksi aikuiskoulutuksen opettaja minun lisäksi siinä pilottihommassa mukana. Ja tässä samalla täydennyskoulutetaan opettaja. Me olemme alusta asti tiedostaneet sen riskin, että tässä saattaa itsekin jotakin oppia, mutta siitä huolimatta olemme lähteneet tähän rohkeasti mukaan. Ja päivittää omiakin tietoja ja koitetaan auttaa kollegoitakin, että löydettäisiin näitä uusia toimintamalleja ja toimintatapoja ja myös perehdyttäisiin siihen uuteen teknologiaan, mitä tässä on hankittu. Ja muillekin opettajille tässä on varmaan aika lailla miettimistä, että ei tarvitse olla tosiaankaan edes tekniikan opettaja, että tässähän kyse on myös automaatio hyvin kansainvälistä ja täällä vaihtuu ne opiskelijaryhmät ja maahanmuuttajia on ammatillisessa oppilaitoksessa paljon ja koulutettavia. Ja kyllä sitä ihan samaa, mitä tuolla teollisuuden automaatioprojektissakin, niin sellaista body languagea joutuu sitten soveltaa ja pääsee alusta asti harjoittelemaan tämmöisessä monikulttuurisessa ympäristössä toimimista. Siinäkin mielessä hyvin autenttista. Pedagoginen tausta on tosiaan sellainen, että ongelmakeskeisyys on tietenkin yksi lähtökohta. Annetaan tehtävä, pannaan ratkaisemaan se tehtävä ja tuottamaan tulos. Annetaan projektille resurssit, ne on ne opiskelijaresurssit, tietyt opettajat siinä. Annetaan aikataulu ja lähdetään toimimaan sen mukaisesti. Yhteisöllinen oppiminen, eli tässä ei ole niin opettajakeskeinen, ei ihan siis täytyy heti välittömästi heittää mielestään se semmoinen ajatus, että opettaja tietää kaiken. Joka ikisessä projektiryhmässä on ihmisiä, jotka tietää aina jostakin asiasta vähän enemmän kuin opettaja. Ja siihen on tyytyminen, että siellä toimitaan semmoisena konsulttina ja coachina siellä porukassa. Ja sitten tietenkin etätyöskentely kaiken kaikkiaan ajasta ja paikasta riippumaton opiskelu ja oppiminen, niin se on yksi tällainen pedagoginen tausta siellä, että miten siinä toimitaan. Toisaalta me tuotetaan oppimateriaalia myös, eli tämmöisinä moduleina, jotka sitten jäljittelee tällaista käytännön tilannetta, että siellä on sekä asennusta että testausta, että koistusta että testausta, käyttöönottoa ja käyttöä ja optimointia ja tämän tyyppisiä asioita sitten mahdollista toteuttaa niissä projekteissa. Se, mikä minusta tässä oppilaitosten yhteistyössä, meillä on hyvin ajankohtaisessa nyt suuremmassakin määrässä just sen takia, että meillä on tämä nyt 14.12. on Kickstart, jolloin meillä alkaa alakohtaiset ryhmät opettajien yhteistyössä. Työryhmät perustetaan ja aloitetaan työskentely ammattikorkeakouluopettajien kanssa. Niin mä oon pitänyt aina tämmöisenä lähtökohtana sitä, että jokainen opettaja vastaa oman organisaationsa opiskelijoista, heidän osaamistavoitteistaan ja niiden tuotosten arvioinnista. Opetustahan voi järjestää yhdessä, sekaryhmissä. Sitä voi toteuttaa monella tavoin, mutta se arviointi, tavoitteen asettelu ja tulosten saavutusten arviointi, niin se on aina totta kai se oma organisaation opettajien käsissä, yksiselitteisesti. Tämä on joka tapauksessa aika suuri toimintakulttuurin muutos siinä mielessä, että opettajahan on, meistä varmaan useimmilla täällä on kokemusta opettajuudesta ja joillakin hyvinkin paljon, niin opettajahan on siitä kummallinen otus, että se on hyvin tämmöinen itsenäinen ja itseohjautuva ja eikä oikeastaan haluakaan, että kukaan puuttuisi hänen työhönsä millään tavalla. Ja se on aika raju sitten, kun pitäisi ruveta jonkun kollega-opettajan kanssa niin kuin työskentelemään vahvasti ja vielä eri oppilaitoksista, eri kulttuurista tulevan opettajan kanssa, jolla on ihan erilainen koulutustaustakin vielä mahdollisesti
ja erilaiset opiskelijat, erilaiset tavoitteet. Mutta on se mahdollista, mutta se edellyttää sitä, että siinä syntyy semmoinen vastavuoroisuuden idea. Eli ei ole sitä omaa opetusta ja sitten vielä lisäksi yhteistä opetusta, vaan se yhteinen työ ikään kuin juuri nimenomaan auttaa sen kokonaisuuden rakentamisessa niin, että jokainen hyötyy siitä. Ensimmäinen hyöty tulee tietenkin siitä, että opiskelijat on paljon innostuneempia, kun on monennäköistä toimintaa. Se työskentely, opiskelu on toiminnallisempaa kuin mitä se olisi meillä yksinään täällä järjestettynä. Ja se nyt tietenkin motivoi jo opettajia, mutta aivan varmasti se, että kykenemme auttamaan toisiamme niin siinä työssämme, niin se on iso merkitys sille. Mutta se vaatii, että pitää tuntea hyvin. Okei, meillä on 5 tämmöistä opettajatyöryhmää. Kiinteistöautomaation porukka, tuotantoautomaatio ja robotiikan porukka, prosessiautomaatio ja sitten säätöteorian työryhmät. Ja sitten meillä on useita näitä opiskelijoiden projektiryhmiä. Mä mainitsinkin, että mulla on tässä yksi tämmöinen 8 hengen porukka, jolla on suorittavat valinnaiskurssia kiinteistöautomaation projektityötä, 10 opintopistettä, loppuun vappuun ja katsotaan, mitä Merikontissa sen jälkeen on ja kuinka paljon siellä toimii laitteet. Siellä on valvonta-alakeskus ja käytännössä tämmöinen kiinteistötekninen keskus rakennettu Merikonttiin ja on aurinkokerääntä ja on aurinkopaneelia ja on tuulimyllyä ja IV-koneita 2 kappaletta ja kaiken näköistä laitteita löytyy niin kuin prosessilaitteita, mutta sitten automaatiolaitteita, Fidelixin toimittama kokonaisuus ja asentajia useampia, suunnittelijoita on jo käyttöönottajia, iso porukka siellä. Ja dokumentaatio myös kerätään sitten saman tien. Tämmöinen. Nyt voisi esittää kysymyksiä. Hyvä, kiitos Jukka. Mennäänkö se perinteisestä kaukolla joku ajatus kuitenkin? Että... No joo, ajattelin, että ne varsinaiset kommentit säästä sinne loppupuheenvuoroon, niin jää sinnekin jotakin sanottavaa, mutta tuossa oli yksi semmoinen lyhyt lause, joka herätti ajatuksia. Totesit, että nykyään noissa laite- ja järjestelmätoimituksissa ne systeemit testataan ennen kuin ne viedään tehtaalle. Tuli vaan mieleen, että aika tasan tarkkaan 30 vuotta sitten istun yhden tehtaan ristikytkennässä 3 viikkoa ja otin käyttöön testattua ja ei asiakkaan hyväksymää järjestelmää, että miten se nykyään toimii. No kyllähän nämä käyttöönottoajat siellä saittipaikalla niin on lyhentynyt 30 vuoden takaisista. Mitähän tässä nyt heittäisi vähän niin kuin hihastan, ehkä noin 10-20% siitä, mitä se oli ennen, mutta edelleenkään asiat eivät mene niin kuin Strömsössä. Sattuu hazardia ja aina ei onnistuta ihan niin nopeasti. Ja varsinkin näissä ulkomaanprojekteissa, niin siellä on monia eri syitä. Työ saattaa katketa välillä ja palataan kotimaahan ja mennään uudelleen ja niin poispäin. Mutta kyllä ne käyttöönotot on lyhentyneet ja siihen osittain vaikuttaa myös se, että pystytään simuloimaan aika pitkälle näitä toimintoja valmiiksi ennen kuin ne viedään sinne paikan päälle. Hyvä. Tuleeko muita ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä? Pakko Jukkaa haastaa silloin, kun tulee vastaukset apteekin hyllyltä. Niin Jukka, mistä se johtuu, kun me nyt videoidaan tämän ja automaatio ja digitalisaatio ja muuta, niin meillä ei ole nettiyhteyksiä nyt. Mistä se johtuu? Että ei ole nettiyhteyksiä. No siinä on varmaan monta eri syytä. Onhan voinut se tietoliikenteestä huolehtiva palvelin mennä jossain määrin kontalleen ja voi olla tietenkin muutakin, väylki voi olla tukossa tai jotakin tämmöistä vastaavaa, mutta että, ja liittyyhän näihin ihan oikeasti stokastisuuttakin näihin järjestelmiin ihan niin kuin sisäsyntyisesti, mutta vaikea sanoa, monia mahdollisuuksia on, kaikki ei aina toimi. Jos oikein ymmärsin, niin K-systeemi toimisi koko Suomessa, että onneksi ei sähköverkko mennyt alas, sekin on. No se tietenkin. Vielä tuosta koulutusyhteistyöstä ja tästä, nämä hyviä esimerkkejä tuossa, niin miten näet nyt, kun tuo ammattikorkeakoulu tulee tänne näin, niin tuleeko siinä vielä syvempää integraatio, esimerkiksi sitten kaikki meidän niin kuin labrayhteistyö ynnä muu sitten, että niin kuin sekä yliopisto- ammattikorkeakoulun puolelta pystytään niin kuin entistä enemmän tehokkaammin hyödyntämään sitten yhteiskäyttötiloja, tai miksi halutaan niitä sanoa sitten, että joo, oikein ajankohtainen asia. Huomenna kello 14 niin yhden työryhmän kokous, jossa tuonne pohjoisen siipeen tulevaa hybridilaboratoriota, niin tiloja järjestelemme siinä toimintaryhmässä ja Tuomas Tuur sitä vetää ja mä oon siinä jäsenenä ja olikohan Toni täällä paikalla, Tonikin siinä on mukana, että
Että siinä on LVI-asioita, energiajärjestelmäasioita, automaatioasioita. Aiemmin siinä oli konetekniikankin asioita, mutta nyt onneksi on jo saatu sovittua ilmeisesti sen verran, että saadaan konetekniikan ihmiset tänne meidän konetekniikan tiloihin. Ja siinä sitten vapautui semmoista tilaa näille muille toiminnoille ja niitä nyt ollaan organisoimista. Tämmöistä on hyvinkin paljon ja tämäkin on sitä resurssitehokkuutta. Joo, ja nyt tässä nykyisessä EAKR-haussa, mikä oli syksyllä, niin siellä on yhteisiä infrahankkeita, mikä liittyy juuripä näin. Mun on pakko vielä tässä seuraava esittäjä aikaa, niin pakko kysyä vielä tämmöinen asia, että niin kuin Ilta-Sanomista ja Iltalehdestä ja Lööpeistä on saanut lukia sitten niin kuin tästä koulutuksen tasosta ja puhutaan niin kuin, lähihoitajista ja puhutaan sitten pihvinpaistajista, että esimerkkinä sillä, että niin kuin kokkiopiskelijat, kun pitäisi osata ja paistaa se pihvi sitten, niin kuin onko se raaka vai mediumi vai puolikypsä vai kypsä, niin kun ei ole rahaa sitten siihen materiaaliin, niin miten se meillä tällä yliopistolla, niin riittääkö meillä tähän kokeelliseen tekemiseen ihan riittävästi resursseja, että ei ihan täysin mene sitten sillä etäopiskeluna tai sitten niin kuin itse opiskele asiat. No nyt kun laitoit tuollaisen kysymyksen, niin on pakko heti ottaa kiinni siitä ja todeta, että mielellään otamme lisää resursseja vastaan. Ja resurssipula on suorastaan huutava, mutta kyllä me pystymme kouluttamaan. Mutta kyllä se niin kuin oikeasti on viime vuosina ollut aika pitkälle mennyssä, että resursseja on vähennetty. Ja se koskee kaikkia koulutustasoja. Tässä on uutisoinnissa ollut yhtä lailla ammatillisen oppilaitoksen tosiaan, mainit nämä kokit, mutta siellä on ihan oikeasti myös, ja tässäkin hankkeessa me joudutaan miettimään aina, että millaisia ketä opiskelijoita me otamme näihin pilottiryhmiin, että me saamme sen homman sujumaan. Eli kyllähän esimerkiksi nyt tuo projektiryhmä, mikä mulla on, niin siellä on se asennusporukka todella taitavia. Siinä meidän opiskelijat näkee, että miten hommia tehdään. Että se on niin kuin, vaatii aina sen, että sanotaan näin, että se varianssi on suuri, oppimistulosten varianssi on suuri, kun porukka valmistuu, valmistuvilla valitettavasti, toivon mukaan se nyt on jonkun verran pienentynyt verrattuna siihen huikeaseen varianssiin. Meillä on hyvin heterogeeninen porukka, mikä meillä tulee sisään myös, eri väyliä pitkin, koulutusväyliä pitkin. Joo, tästä aiheesta varmaan voitaisiin jatkaa koko tämä aamupäivä, mutta kiitoksia Jukalle. Kiitos.